käännetään hiusten värejä mulla. Okei. Siis tämähän näyttää oikeesti hyvältä. Tää menee ykköseen. Toi oli tosi hyvä. Okei, tämmönen oranssitava. Mun mielestä tää ei sovi mulle. Siis ei sovi ollenkaan, mutta on kiva väri, joten tää menee nyt kyllä ysiin, koska... Okei, tää sopii silleen vähän enemmän. Musta tuntuu, että jotenkin mun ihon undertone sopii tän kanssa, mutta mä rehellisesti en tiedä. 8, en oikein fiilaa. Okei, tämmönen sininen, vaaleansininen. Tulee joku semmonen My Little Pony -tyyppi tästä mieleen, en tiedä miksi, mutta tää voisi olla 7. Okei, mulla on ollut tämmöstä joku 3-4 kertaa varmaan, ja tää on ollut siis tosi kiva väri. Mä laitan tän nyt 4, koska musta tuntuu, että tuolla tulee olemaan pahempiakin värejä. Okei, punainen. If you know, you know! Mulla on ollut punaiset hiukset, ja mä tykkäsin siitä tosi paljon, joten musta tuntuu, että tää sopii mulle, ja mun vihreät silmät niin kun standouttaa tosi hyvin tässä, joten tää menee 3. Sininen. Tämmönen ei liian tumman sininen. Musta tuntuu, että tummempi sopisi mulle paremmin, mutta tää voisi mennä 5. En oikein tiedä. Violetti. If you know, you know. Mulla on ollut puoliksi violetit hiukset back in the days. Okei, tästä tulee mieleen joku semmonen hahmo jostakin sarjasta. Mä en tiedä mikä. Jostakin piirretystä, mutta ei tää nyt kyllä 10 oo. Mä otan tän 6 riskillä. Okei, joo. No siis, musta tuntuu, että tää menee 10, koska ei nää 2:eenkaan mene. Nää ei oo niin hienot, mut sit mä tykkään kyllä niinku tästä sävystä. Mut mä en tiedä. Voisitteko te kuvitella mut tämmöisillä hiuksilla? Mä en tiedä, okei. Ehkä joo. No mut tää menee nyt 10, mutta ei ollut siis... Toi 10 ei siis ollut niin paha, mut musta tuntuu, että ainoa kuka pystyi pull-offaan niin kun keltaiset hiukset oli Lady Gaga joskus. Ei sovi mulle, I guess. En tiedä. Tulee mieleen Blondie Looks tuolta Ever After Highsta, mutta that was it. Ai niin, tähän tuli joku toinen. Vihreä. Tämmönen limevihreä. Okei. Kiva!